oli tullut näköjään tämä ominaisuuspäivitys 1909 jakohon. Windows Suprete ja laitoin sen justiin lataukseen, että mullahan on tässä MacBook Airis ollut tämä 1903 päivitys, kun mä tähän noin 4 kuukautta sitten asentelin tämän Windows 10 ja poistin sitten ton Mac OSin täältä ja mieluummin käyttää pelkkää Windowsia, niin saa nyt nähdä, meneekö kivutta läpi tuo päivitys. Tuo pitäisi olla aika pieni päivitys ja mennä helposti läpi. Niin, sieltä vain saatiin versio 1909 asennettua ja ei se ollut kuin 5 minuutin operaatio, että tosi pieni päivitys, vaikka nostikin tuota käyttöjärjestelmän version numeroa, mutta ei se kuitenkaan niin tuota mikään iso päivitys taida loppujen lopuksi ollakaan, että no joo, se päivitys meni vaan onnistuneesti tupihin ja samalla vähän kahvia tässä out of coffee error kupista viittaa tuohon Commodore 64 out of memory erroriin ja Commodore ja Amiga laitteet on kyllä omahan mieleen ja nyt on ollut flunssaa jo toista viikkoa, että sen takia on jäänyt vähän tälläni. No, mäkin vähän punertaa näköjään. Mutta mä jatkan asenteluja, niin tehkää te mitä teette. Se on heippa.